nimeni on Vili. Ja minä olen tullut kertomaan teille tarinan siitä, kuinka minä olen tutustunut maailman suurimpaan tietokansioon. Hei, kato äiti! Tuo menee iso lentokone! Äiti, miten nuo lentokoneet oikein osaavat lentää? Tai miten ne voi pysyä niin kauan aikaa ilmassa? Hei, mennäänpä katsomaan tietokoneelta tähän vastaus. Mennään! Äiti kirjoitti tietokoneessa olevaan hakulaitteeseen lentokone. Ja ihan silmän räpäyksessä koko tietokoneen näyttö oli täynnä kaikenlaista tietoa lentokoneista. Äiti luki minulle sieltä, että lentokone pysyy ilmassa siipien aiheuttaman nostovoiman ansiosta. Tietokoneesta löytyi paljon muutakin tietoa lentokoneista. Mutta äiti, miten se tietokone voi tietää niin paljon kaikkia asioita? En ole oikeastaan itsekään ihan varma. Naapurissa asuu ystäväni professori Bitti. Mitä jos kävisit hänen luonansa keskustelemassa tästä? Hän tietää tietokoneesta yhtä ja toista. Hyvä idea! Minä lähdenkin saman tien! Lähdin siis hänen luokseen oppimaan lisää tietokoneen maailmasta. Utelias kun olen! Professori, oletko siellä? Ovi on auki. Käy vain sisään. Hei Vili, tervetuloa. Mitäs sinulla oli mielen päällä? Terve professori. Äiti sanoi, että sinä olet oikea tietokoneen nero. Tahtoisin tietää, miten tietokone voi tietää kaiken. No, minäpä näytän sinulle. Olenkin juuri ostanut itselleni uuden tietokoneen ja minulla oli tarkoitus tutkia sitä hieman tarkemmin. Professori ja Vili sukeltavat yhdessä tietokoneiden jännittävään maailmaan. Katsohan poika, tämä tässä on tietokone. Tieto, jota aamulla äitisi kanssa löysit lentokoneesta, ei ole oikeastaan tietokoneessa, vaan internetissä. Se on koko maailman yhteinen ja suurin tietokansio. Mutta mitä se tieto on? Ja miten se on sinne intermappiin joutunut? Tarkoitat varmaan internettiä. Se on valtavan kokoinen tietokansio, johon tietoa voi tallentaa, jotta se olisi kaikkien saatavilla. Internetin avulla voi hakea tietoa, jakaa tietoa ja keskustella muiden käyttäjien kanssa, riippumatta siitä, missä maailmankolkassa itse olet. Ai miten niin keskustella? Eihän tuo ruutu pysty vastaamaan. Internetin avulla voit lähettää esimerkiksi sähköpostia tai vaikka soittaa videopuhelun toiselle internetin käyttäjälle. Voisit soittaa esimerkiksi Pirtta-tädillesi Amerikkaan internetin avulla. Wow! Mutta kuka sitä tietoa voi sinne internettiin laittaa? Ihan kuka vain. Jotkut saattavat laittaa kiusallaan sinne väärääkin tietoa, mikä ei mielestäni ole kovin fiksua. Sen takia kannattaakin miettiä, onko hakemasi tieto totta. Wow! Tämähän oli hyvin mielenkiintoista ja uuden oppiminen on tosi hauskaa. Mitähän huominen tuo tullessaan?